Niin, no, mä oon Heli ja mä oon pohjois-helsinkiläinen perheenäiti ja IT-alan konsulttifirmassa. Arjessa mulla on aika paljon lähteen edessä istumista ja työpöydän ääressä istumista, vaikka sähköpöytä löytyykin, mutta semmoista aika paikallaan olevaa on kuin arjen elämä. Ja huomasin, että sitten semmoinen niin kuin normaali luonnostaan tuleva liikkuminen on ollut vähän vähemmällä. No, mulla siis alun perin se vaivihka on päässyt pahino nousemaan. Niin kuin oikeastaan sen niistä ajoista asti, kun oli niin kuin naimisiin mennyt, niin siinä se oli pikkuhiljaa lähtenyt niin kuin paino nousuun. Ja jossain vaiheessa mä huomasin sitten, että tälle tarvii tehdä jotain. Mä sitten onnistuinkin kyllä ennen valmennukseen tuloa, niin karistamaan aikamoisen määrän painoa erilaisilla tempuilla. Lopullinen sykäys ehkä tähän valmennukseen tuli siitä, että kun mä rupesin miettimään, että olen mä ennenkin niin kuin painoa saanut dieteillä tiputettua, mutta ne on aina tullut takaisin ja yleensä vähän sitten kaupan kerran vähän lisääkin. Et nyt mä haluaisin tällä kertaa välttää sellaisen, että kun mä saan kovalla vaivalla tiputettua ylipainoa pois, että saisin sitten hallittua sen, että se pysyisikin pois. Ja itse asiassa sitten loogisesti ajattelin, että jos lihaskuntoni olisi parempi, niin sitten sitä kautta mun perusaineenvaihdunta olisi parempi ja sitten se olisi ehkä helpompaa se painonhallinta. Tarkoitukset tässä matkan varrella ehkä jo vähän muuttunutkin, että nyt mä en enää niin vahvasti, niin kuin mun fokus ei ole enää siinä painon tuijottamisessa, vaan niin kuin, nyt mä oon ehkä löytänyt niin kuin muitakin syitä tähän liikkumiseen ja tähän valmennettavana olemiseen. No siis mä huomaan sen, että oikeastaan melkein siitä hetkestä asti, kun mä oon niinku alkanut käydä täällä, mun kaikki tämmöiset niinku arjen koulutukset on niinku hävinnyt. Ei mulla enää niinku näytepäätetyöskentelyssä, ei mulla ole enää niskat jumissa juurikaan koskaan. Ja jos sä vähän joku alasjälkikin joskus vihotellut tai jotain takareidet kiristänyt tai jotain, niin nekin on ihan hävinnyt. Ei mulla pitkään aikaan ollut mitään semmosia. Niin kuin, ja sit jaksaa tehdä pihatöitä ja kaiken näköistä muuta puuhastelua ilman, että on niin kuin kohta ihan jumissa paikat. Niin se on niin kuin se, mitä mä oon oppinut nyt arvostaa tässä ehkä eniten. Tänne miettimään, mutta mä oon tainnut olla, varmaan tulee kohta 2,5 vuotta, jos käyn katilla. Tai en vielä kyllä halua luopua niin kuin katista, niin kuin mulla koti on. Niin jos mä vain suinkin niin kuin löydän mahdollisuuksia niin kuin jatkaa hänen valmennuksessaan, niin kuin mä haluan pitää hänestä kiinni. En mä tiedä, siis tässähän on niin kuin aikojen saatossa, kun täällä niin kuin ensin alkuun mä kävin paljon useamminkin. Mä kävin kerran viikossa, meillä oli täällä aina yhdessä treenattiin ja kun en mä ymmärtänyt siitä kuntosalitreenaamisesta mitään, niin aika käsi kädestä tässä mentiin. Ja jotenkin mulle on tullut sitten niin kuin aikojen saatossa, että kun mä tänne tuun, niin mä tuun vähän niin kuin ystävää tapaamaan tässä. Että vaikka meillä on tämmöinen ammatillinen suhde, niin siitä on kyllä niin kuin muodostunut myös ihan henkilökohtainen suhde. Siis kaikki, jotka niinku jotenkin haluaa itseään niinku aktivoida liikkumaan ja jos on niinku, et ei ole vaikka taustaa siinä tai on kauan aikaa joskus nuoruudessani liikuin paljon, mutta nyt on ollut passiivisempi kausi ja haluaisin uudestaan aktivoitua, niin kyllä se niinku siinä auttaa, että helpompi on päästä siihen vauhtiin ja jos niitä tapaamisia on säännöllisesti, niin myös pysyä siinä, että se kun tietää, että tästä on maksanut jonkun verran, niin kyllä se niin kuin kummasti myös se, ja sitten tietää, että joku siellä odottaa siellä salilla minua nyt, niin kummasti se niin kuin motivoi siihen lähtemiseen semmoisenakin päivänä, kun vähän töiden jälkeen väsyttää ja ulkona on pimeätä ja sataa ja on kylmä ja hyi kauheata, pitääkö sinne lähteä. Mutta te osasitte mun mielestä niin kuin hyvin valikoida sinne sen ensimmäisen haastattelun jälkeen suositella mulle niin kuin oikeeta valmentajaa. Sen Katin kanssa on niin natsannut heti hyvin. Ja sitten niin kuin, että matkoillakin, kesälomallakin, että jos oltiin pidempään, niin mä huomasin viime kesänä, kun me lähdettiin vähän pidemmälle matkalle, että mä sellasin niitä meidän majoituspaikkoja sillä silmällä, että missä on kuntosali lähellä. Et en olisi kyllä aikaisemmin ehkä tullut tämmöistä kriteeriä laittaneeksi. Että kyllä se on nykyään ihan kivaa.
syitä tulla kuntosalille nykyään joko niin kuin tänne treenaamaan Katin kanssa tai sitten ihan tässä välissä niin kuin Katin kannustamana tekemään sitä omaa treeniä. Niin kyllä siinä niin kuin yksi syy on tietenkin, niin kuin, että mulle se on ehkä perheenäitinä nyt sitä omaa kivaa aikaa. Että mä voin mennä sinne salille ja mulle tulee siellä hyvä olo. Sitten aika usein mä kuuntelen siellä kuulokkeella jotain. En kirjaa, mä en ole niin musiikin kuuntelija, mutta jotain äänikirjaa siinä samalla. Niin se on sellaista, niin kuin, se on kyllä niin kuin, samalla vaikka se on treenaamista, niin se on niin kuin rentoutumista. Ja sit se on myös kotona sellainen niin kuin, hyvä, terveellinen syy, että äiti tästä nyt lähtee tässä ottamaan vähän omaa aikaa sinne. Ja hyvä lupa, hyvä omatunto lähteä sinne. Eikä mun tarvi niin kuin, miettiä sitten, että se on niin kuin, jostain muusta pois.